No tytöillä koulu menee tosi hyvin. Maija sai äikän kokeesta 9,5 ja hissan esitelmästä 9 Miikan. Onervalla taas oli matikan koe ja sai siitä 9. Enkun sanakokeesta tuli viime viikolla täys 10. Itse en kyllä ollut noin hyvä koulussa. Matikka oli aina joku kutonen. Kielet meni vähän paremmin. Kohta on talviloma ja silloin ei kyllä katsotakaan koulukirjoihin päin, vaan ollaan vaan ja tehdään mitä mieleen juolahtaa. No tytöillä koulu menee tosi hyvin. Maija sai äikän kokeesta 9,5 ja hissan esitelmästä 9 Miikan. Onervalla taas oli matikan koe ja sai siitä 9. Enkun sanakokeesta tuli viime viikolla täys 10. Itse en kyllä ollut noin hyvä koulussa. Matikka oli aina joku kutone. Kielet meni vähän paremmin. Kohta on talviloma ja silloin ei kyllä katsotakaan koulukirjoihin päin, vaan ollaan vaan ja tehdään mitä mieleen juolahtaa.